No joo, nyt olisi tämmönen Ultimateen viritelty OneVire-systeemi. Katsotaan nyt miten se pelaa. Palataan näihin vielä pikkusen hetken päästä. No nyt tähän tarvitaan niin kuin jonkinlainen tietokone. Tässä nyt on läppäri. Aloitetaan tästä. No läppärin on asennettu nyt sitten tämä Logtemp Softa, suomalaista perua, hyvin tehty. Tässä näkyy nyt näitä käyriä. Siellä ollaan siellä 45-50 paikkeilla. Kohta selviää mitä nuo käyrät on. Ja nyt on vähän viileitä ulkona. Siellä ollaan -10-15 välillä. Ja nyt tässä on 6 anturia. Siinä on ulkoyksiköstä kaasu, tulo, lämpö, mittari, joka on nyt 48 astetta. Sitten on toi menovesi varaaja 47,3. Ja sitten on kolmantena toi takaisin ulkoyksikköön nesteytynyt kaasu. Ja nelosena on vielä sitten tämä varaajasta tulevan veden lämpötila. Eli tässä nyt näkee, että semmoinen vajaa 7 astetta lämpenee vesi tässä sisäyksikössä. Sitten on ulkolämpötila, joka nyt näyttää -15. Ja sitten toi höyrystin ulkona -16,6. Eli 6 anturia. Ja siinä nämä käppyrät nyt sitten on samassa järjestyksessä. No näiden lämpötilat nyt ei sitten ole ihan tarkkoja, ne heittää jonkun verran, mutta ei tässä nyt mitään ammuta, että olkoon sitä mitä nyt on. No sitten tarvitaan tämmönen adapteri tähän tietsikkaan. Katsotaan vähän tän näköinen laitos. Ja sitten sitä adapterista lähtee tuommoinen puhelinpistoke RJ11 piuha ihan normaalisti. Ja sitten se menee tämmöiseen omatekoiseen kytkentäriman viritykseen. Eli 2 piuhaa näistä adapterista tulevista käytetään ainoastaan tässä hommassa. Ja nyt tässä nyt on laitettu nuo ylimpään tuo 2 ja sitten rinnakkain kytketty jokainen näistä kytkentäriman vasemmasta puolesta. Sitten oikealla puolella on nämä antureihin menevät johdot ja kohta selviää tuo riman rakenne, se on tuommoinen vähän niin kuin töpselisysteemi. No sitten tässä on nämä anturit, niin nämä menee näihin putkiin ja nyt nämä on hirveän arkoja tälle lämpötilajutulle, että tässä on esimerkiksi lähtevä vesi varaajan suuntaan, niin siinä on tämmöinen pyyhkeestä tehty tötterö, lämpöeristetötsä, että jos tätä ei tähän laita, niin toi viilenee toi anturi, vaikka siinä on toi solumuovi päällä, mutta nämä on hirveän arkoja, että tötsiä on pakko laittaa. No sitten täällä on tulovesi, tulee varaajasta, niin sama juttu. Anturi on tuolla sisällä. Mä oon ne teipannut sinne putken pintaan kiinni ja onko nyt joku vissiin vähän nippusi täälläkin. Ja tötsät päällä, tämmönen vähän pialaveteläinen kytkentä. No sitten tässä on tää ulkoyksiköstä tuleva putki, sieltä tulee ja sinne menee, niin siinä on sama juttu. Siellä on anturit vedetty kiinni putkiin ja tässä on tämmöistä kangaseristötötsää päällä, että ne taas mahdollisimman hyvin pitäisi sen lämpönsä. No joo, eli fysiikka on tän näköistä. Sitten täällähän on näitä pollukomin mittaria täältä. Kyllä tässä kaiken näköistä rekkulaa. Aika hyvinhän nämä on pelannut. Ja ei ole pahemmin moittimista. Eli nyt tämä fysiikka on kutakuinkin selvää, että siihen tulee piuhoja. Niin katsotaan sitten tämä kirjallinen dokumentaatio. Nyt nimittäin Saksasta Fuchsilta nettikaupasta tilasin tämän äsken nähdyn sinisen anturin, joka on tämmöinen DS9490R 1-vire-adapteri. Ja tämä nyt maksoi tämän vajaa 30 € ja tuli tuohon lähipostiin. Piti sieltä hakea, mutta hyvin toimi, muutaman päivän kesti toimitus. No sitten tässä on sitten Partkosta kävi hakemassa tuosta Haagasta. Sehän on tuolla Teuvo Pakkalan tiellä Haagas. Ja
noin muut rekkulat. Ja nyt jos katsoo tuossa mitä sieltä tuli haettua, niin ekanakin tämä anturipiiri. Tuo DS18 S20, niin tämä on nyt se lämpötila anturi. Ja sehän on tuommoinen pieni osa, kohta näkyy, jossa on tietokone sisällä ja on ihmeen halpakin kaiken päälle. No sitten tuossa on joku tarjouspiuha. No tämä ruuviliitäntä rima, niin se on nyt se mikä äsken nähtiin tuossa seinässä. Ja parikaapeli on tämmöistä mahdollisimman ohutta kaiutin kaapelia, kirkasta. Se nyt toimii tässä ihan hyvin. Ja nämä nyt ei paljon maksa. Tässä nyt on tollaisia hintoja. Koko kasa maksoi vissiin joku, olisi tämä nyt joku mitä, tämä nyt oli joku 40, sitä luokkaa tässä vissiin. Otetaan 40 pinnassa. Nyt taitaa vähän piuha tulla tuossa. No 46 ja no siinä oli tuo yksi piuhanpätkäkin mukaan. No sitten tässä on nyt yksi tämmöinen piuha, mä oon nyt ruunannut, että tässä näkyy tää rima, niin tää on tämmöistä niin kuin töpselirimaa, en mä tiedä mihin tää on tarkoitettu, mutta siitä pätkii palasia näitä päitä, niin tulee tämmöinen niin kuin töpseli, sitten siihen tätä kaiutinpiuhaa. Ja sitten mä oon tuohon juottanut, laittanut tuohon, kun 2 näistä vaan tulee käyttöön, niin se on tää tässä. No keskelle tulee yksi ja sitten nämä molemmat reunat pannaan samaan ja siihen toinen piuha. Et tällaisella setupilla tämä homma niin toimii, että lysti ei paljon maksa, että muutaman kympin maksaa nämä rekkulat ja sitten tuommoinen tiatsikka tässä ei tarvi mitään niin suorituskykyä. Tähän kelpaa tämmöinen, niin tämäkin on tämmöinen vanha Fujitsu, mikä liian vuodelta 2004. Ei tässä paljon ruutia ole, mutta ei sitä paljon tarvikaan. Et näitä nyt saa varmaan semmoisen parikymppiä tuolta netistä suurin piirtein. Eli tämmöisellä setupilla mennään nyt sitten näissä oloissa.